Joo, esittelmäni aihe tänään on lipoproteiinit, verenkierron rasvojen kuljettajat. Luennon pääkohdat ovat 1. Miten rasvoja kuljetetaan elimistössä, 2. Eri lipoproteiiniluokat, niiden tehtävät ja aineenvaihdunta ja 3. Lipoproteiinien rooli sydän- ja verisuonitaudeissa. Perusongelma rasvojen kuljetuksessa on se, että nehän eivät liukene veteen ja erottuvat vesiliuksissa omaksi faasikseen. Ja rasvapisaran ympärillä tapahtuu tällöin vesimolekyylien järjestyminen, joka on energeettisesti epäedullista. Tämä ongelma poistuu, jos rasvapisaraa reunustavat niin sanotut amfipaattiset molekyylit, joiden toinen pää on rasvahakuinen ja toinen vesihakuinen. Tällä periaatteella myös meidän elimistössämme rasvoja kuljetetaan. Tuossa kuvassa näkyy oikealla alhaalla eräs tämmöinen amfipaattinen molekyyli, joka on kolesteroli. Siinä se punainen hydroksyyliryhmä on vesihakuinen ja loppuosa molekyyliä vihreä on rasvaliukainen. Rasvoja kuljetetaan verenkierrossa lipoproteiinipartikkeleina, joiden ytimessä on täysin rasvaliukoinen osa, joka koostuu neutraalirasvoista. Ja niiden pintakerros on tämmöisten amfipaattisten molekyylien muodostama. Se koostuu fosfolipideistä, kolesterolista ja proteiinimolekyyleistä. Lipoproteiinit kuljettaa rasvojen lisäksi myös rasvaliukoisia vitamiineja, A, D, E ja K-vitamiineja ja myös eräitä eksogeenisia toksisia yhdisteitä. Lipoproteiinien monimuotoisuus on aivan valtava. Ne eroavat toisistaan koon, tiheyden, proteiini- ja rasvakoostumuksen, alkuperän ja metabolian suhteen. Tässä kuvassa näkyy tuommoisessa niin kuin koordinaatistossa y-akselilla partikkelit tiheys, x-akselilla niiden hiukkasten kokoja. Siellä näkyy suurimmat partikkelit oikealla ylhäällä, jotka ovat matalatiheyksisiä kilomikroneja, jotka tulevat ohutsuolesta. Ja siitä sitten alaspäin tiheys kasvaa, koko pienenee. Siellä on LDL eli pahan kolesterolin kanta ja VLDL-partikkelit ja kaikkein pienimpinä ja tiheimpinä HDL-partikkelit eli hyvän kolesterolin kantajat. Pääproteiinit näissä eri lipoproteiiniluokissa siellä suolistosta tulevissa kilomikroneissa on apolipoproteiini B48, maksasta tulevissa VLDL, IDL ja LDL-lipoproteiineissa se on apo B100 ja sitten HDL:ssä eli hyvän kolesterolin kantajissa apolipoproteiini A1. Ja näiden proteiinikomponenttien pääfunktiot on ensinnäkin lipoproteiinia verenkierrossa muokkaavien entsyymien säätely ja toiseksi ne toimii ligandeina reseptoreille, jotka välittää näiden lipoproteiinihiukkasten vuorovaikutuksia solujen kanssa. Esimerkiksi niiden poistamista verenkierrossa. Puhun nyt lyhyesti lipoproteiinien aineenvaihdunnasta. Tässä kuvassa näkyy niin sanottu eksogeeninen rasvametabolia, eli ravinnon mukana tulleiden rasvojen aineenvaihdunta kaavamaisesti. Vasemmalla näkyy se, miten ravinnon rasvat imeytyy ja ne joutuvat imunesteeseen, jonka kautta verenkiertoon. Partikkelit, jotka tulee sieltä ohutsuolesta, näin ovat hyvin suuria ja matalatiheyksisiä kilomikroneja, jotka ovat täynnä triglyceridirasvoja. Lipoproteiini lipasi entsyymi pilkkoa näitä triglyceridejä ja partikkelit tällä tavalla pienenevät. Niistä syntyy niin sanottuja jäännöspartikkeleita, tuossa kuvassa kilomikron remnants, jotka sitten maksa ottaa sisäänsä. Ne ovat myös sen verran pieniä, että osa niistä joutuu valtimon seinämiin, näkyy tuossa oikealla alhaalla, ja voivat osaltaan aiheuttavat ateroskleroottisia sydän- ja verisuonitauteja. Sitten toinen osa tätä rasvametaboliaa on endogeeninen rasvametabolia, joka tarkoittaa maksan erittämien lipoproteiinihiukkasten metaboliaa. Maksa erittää ravinnosta tulleita ja itse tekemiään rasvoja VLDL eli very low density lipoproteiinipartikkeleita, jotka myös ovat hyvin triglyceridirikkaita. Kun niitäkin verenkierrossa pilkotaan niiden rasvoja triglyceridejä, niin ne pienenee, syntyy IDL, intermediate density lipoproteiinia ja lopulta LDL, eli
low density lipoproteiinia, niin sanotun pahan kolesterolin kantajaa. Näitä partikkeleja otetaan takaisin sisään maksaan, mutta myöskin niiden sisältämiä lipidejä käytetään esimerkiksi lihasten energianlähteenä. Niitä säilötään, varastoidaan rasvakudoksiin, mutta myös sitten osa joutuu, niin kuin tuossa oikealla alhaalla näkyy, valtimon seinämän sisään ja on osaltaan aiheuttamassa ateroskleroosia. No, vielä toinen haara tätä endogeenistä lipoproteiinimetaboliaa on nimeltään kolesterolin takaisinkuljetus, reverse cholesterol transport, jota HDL, eli se hyvän kolesterolin kuljettaja partikkelit välittää. HDL:n pääproteiini on ApoA1, joka erittyy sekä suolesta että maksasta hyvin matala, vähän lipidoituna, vähän rasvaa sisältävänä, ja se pystyy ottamaan perifeerisistä kudoksista kolesterolia. Partikkelit kasvavat pallomaisiksi ja ne pystyy sitten viemään kolesterolia takaisin maksaan joko suoraan tai sitten näiden kylomikronin VLDL, LDL, niin sanottujen beta-lipoproteiinien kautta. Tätä pidetään niin kuin suojaavana ja edullisena prosessina ja osittain siksi HDL kutsutaankin hyväksi kolesteroliksi. No, kolesterolin ja kolesterolin sieltä lipoproteiinien suhde sydän tautikuolleisuuteen. Tässä on kuva 95 ilmestyneestä artikkelista, niin sanotusta Seven Countries Studysta, jossa on sydäntautikuolleisuus per 1000 miestä kohti, ja Y-akselilla ja X-akselilla on kolesterolipitoisuus serumissa, ja näette siellä on voimakkaan positiivisen korrelaation, varsinkin Pohjois-Euroopassa ja USA:ssa, mutta myös muissa osissa maailmaa. Noin vuosien 80 ja 2010 välillä suomalaisessa työikäisessä väestössä serumin kolesteroli putosi radikaalisti. Keskiarvo oli yli 6 siellä 70-luvulla ja vuoden 2010 paikkeilla se oli enää vähän yli 5, sekä miehissä että naisissa. Ja tämä kolesterolin pitoisuuden putoaminen, niin se osui yhteen työikäisen väestön sydänkuolleisuuden romahduksen kanssa samana aikavälinä. Miesten ja naisten molempien sydäntautikuolleisuus putosi noin 80%. Ja tietenkin herää kysymys, mitkä tekijät selitti tätä alentunutta työikäisten sepelvaltimontautikuolleisuutta. Niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin kulutuksen pudotus tuona aikana osui aika mukavasti yhteen tämän sepelvaltimon. Varmasti hyvin tärkeä tekijä tässä kuolleisuuden putoamisessa oli elintapamuutos ja tuo serum, nimenomaan tuon LDL eli low density lipoproteiini kolesterolin putoaminen. Mutta varmasti yhtä tärkeä tekijä on ollut tynyt diagnostiikka. No niin, pidetäänkö tämä kuitenkin päällä? Ota pois, selvä, kiitos. No sitten puhutaan vähän näistä lipoproteiinihiukkasista ja minkä takia ja millä tavalla ne assosioituu ja miksi ne assosioituu sydän- ja verisuonitauteihin. Tässä vasemmalla on maksasta tulevat hiukkaset, toi VLDL, joka niin kuin mä kerroin, se pienenee, kun sitä entsyymit pilkkoo sen triglyceridirasvoja, syntyy IDL ja sitten erityyppisiä LDL, eli pahan kolesterolin kantajapartikkeleita. Ja näiden perus LDL lisäksi on olemassa lipoproteiinipikkuaatossa ylhäällä, joka on ikään kuin LDL, mutta siinä on erittäin haitallinen lisämolekyyli kiinni, jota kutsutaan apolipoproteiinipikkuaaksi. Nämä pienet maksalähtöiset niin sanotut beta-lipoproteiinipartikkelit ovat aterogeenisia, aiheuttavat sydän- ja verisuonisairauksia. Oikealla on sitten taas HDL, eli tämä hyvän kolesterolin kuljettajapartikkeli, joka, niin kuin aikaisemmin näytin, välittää kolesterolin takaisin kuljetusta maksaan. Ja sillä on myös tulehdusta, hapettumisreaktioita ja veren hyytymistä estäviä reaktioita. Eli HDL, eli hyvä kolesterolin, ajatellaan olevan suojaava.
Minkä takia nämä pienet ApoB-lipoproteiinipartikkelit ovat aterogeenisia, nimenomaan pienet partikkelit? No, syy näkyy tässä kaaviossa. Verisuonen seinämä ja verivirtauksen välillä on tämmöinen solukerros, jota kutsutaan endoteeliksi. Siinä on soluvälejä ja monissa endoteelisoluissa on pieniä aukkoja, fenestraatioita, joiden lävitse tuolla veressä liikkuvat partikkelit, pienikokoiset partikkelit, mahtuvat siirtymään tuonne valtimon seinämään. Ja siellä valtimon seinämässä ne tuvat proteoglykaaneihin, aggregoituvat, ne hapettuvat ja niitä muokataan enzymaattisesti. Ja ne käynnistää tulehdusreaktion. Tuo endoteeli alkaa houkutella paikalle tulehdussoluja. Monoliitit kehittyvät erilaiset makrofaageiksi, jotka syövät tuonne kertyvää rasvapartikkelimassaa. Eivät enää sitten vaahtosoluiksi muututtuaan pääse ulos tuolta verisuonen seinämästä. Ja pikkuhiljaa syntyy noidankehä, jossa rasvan kertyminen ja tulehdusreaktio ruokkivat toisiaan. Ja sitten syntyy tuommoinen kuolleiden solujen ja kolesterolin ja kolesterolikiteiden muodostama nekroottinen ydin tuonne valtimon seinämään. Ja jossain vaiheessa sen päällä oleva ohut kuitumainen niin sanottu fibrous cap repeää ja syntyy verenhyytymä ja sydän- tai aivoinfarkti sen seurauksena. Millainen on lipoproteiini, serumin lipoproteiiniprofiili, joka altistaa sydän- ja verisuonisairauksille? Tyypillisesti se assosioituu metaboliseen oireyhtymään, rasvamaksaan, insuliiniresistenssiin, tyypin 2 diabetekseen, jotka kaikki yleistyy kovaa vauhtia. Tyypillistä on se, että on paljon isoa, hyvin triglyceridirikasta VLDL-partikkeleja, jota maksa tekee. Ja tiettyjen mekanismien kautta tämä iso VLDL aiheuttaa sen, että LDL, eli se pahan kolesterolin kantaja, muuttuu pieneksi ja tiheäksi, joka on erittäin vaarallista. Ja samalla myös HDL-kolesterolin tasot laskee. HDLn katabolia kiihtyy. Eli tämä kolmiyhteys on sydän- ja verisuonitauteihin assosioituu. Iso, hyvin triglyceridirasva, rikas VLDL, pieni tiheä LDL ja matalat HDL-tasot. Minkä takia LDL-hiukkasten määrällä tai millainen merkitys LDL-hiukkasten määrällä ja laadulla on sydän- ja verisuonitautien riskin arvioinnissa? Tässä on 2 potilasta, joilla on aivan sama LDL-kolesterolin taso 3,5. Vasemmalla potilaalla on pieni määrä hyvin suuria LDL-partikkeleita ja oikealla on taas suuri määrä pieniä LDL-partikkeleita. Koska jokaisessa partikkelissa on 1 kappale ApoB-100 molekyyliä, niin jos näitä potilaista mitattaisiin LDL-kolesterolin lisäksi myös ApoB-100, niin havaittaisiin, että tuo oikeanpuolisella potilaalla on paljon enemmän ApoB-100, eli paljon enemmän pieniä partikkeleita, ja hän on paljon suuremmassa sepelvaltimotautin riskissä kuin tämä vasen potilas. Eli sen LDL-kolesterolin mittaamisen lisäksi olisi hyvä mitata tuota ApoB-100, jolloin saataisiin selkeästi parempaa riskinarviota. No sitten viime vuosina on herännyt kysymystä, että onko LDL-kolesteroli todella ateroskleroosin syy. Monet ihmiset epäilevät tätä. Ja mä haluaisin vain esittää tässä perustuen tuohon European Heart Journal-artikkeliin vuonna 2017 6 argumenttia, miksi näin on. Ensimmäiseksi, mono- ja polygeeniset elinikäiset LDL-nousut ihmisessä johtavat sydän- ja verisuonitautien riskin kasvuun. Toiseksi, eläinmalleissa aiheutetut vastaavat LDL-nousut myöskin johtaa sydän- ja verisuonitautien kasvuun. On myös annosvaste, eli erityyppisissä tutkimuksissa LDLn eri tasot osoittaa selvän annosvasteen. Mitä korkeampi LDL-taso on, sitä suurempi sydän- ja verisuonitautiriski on. Neljäntenä, ajallinen järjestys. Erityyppiset tutkimukset osoittaa, että ensin on kohonnut LDL-kolesterolin, pahan kolesterolin taso, ja se edeltää ajallisesti näiden sairauksien kehittymistä. Sekin on eräs hyvä argumentti. Viidenneksi, eräällä geneettisellä menetelmällä, jota kutsutaan mendelistiseksi randomisaatioksi, en ehdi nyt selittää, miten se toimii, niin
sillä tehdyt tutkimukset myös osoittaa tai tukee sitä, että syy- ja seuraussuhde on LDL:n ja näiden sairauksien välillä. Ja kuudenneksi satojen tuhansien potilaiden kliiniset tutkimukset osoittaa, että LDL:ää alentavat hoidot vähentävät sydän- ja verisuonitapahtumia suhteessa, vielä suhteessa siihen, kuinka paljon LDL:ää saatiin pudotettua. Eli lopuksi sitten kysymys, miten voitaisiin parantaa sydän- ja verisuonitautin riskin ennustamista seerumin lipoproteiinien pohjalta. Ensimmäiseksi, että voitaisiin parantaa lipoproteiinien koostumuksen tarkemman analyysin kautta. Ei mitattaisi pelkkää LDL-kolesterolia, totaalikolesterolia, HDL-kolesterolia, vaan mitattaisi ApoB100 ja myös HDL:n ApoA1 ja niiden suhdetta esimerkiksi. Sitten laskennallisesti voidaan helposti laskea ihan nytkin tehtävistä kliinisistä määrityksistä non-HDL-kolesteroli, joka on parempi sydän- ja verisuonitautien ennustaja kuin tuo LDL-kolesteroli. Ja sitten triglyceridirikkaiden lipoproteiinin jäännöspartikkelien kolesteroli. Sen määritys on myös erittäin voimakkaasti ennustavaa. Ja viime aikoina on sitten tullut myös mukaan keramidilajien mittaukset. Millä tavalla ne liittyvät mekanistisesti sydän- ja verisuonitauteihin ei ole selvää. Ja toiseksi lipoproteiinin toiminnalliset analyysit. Esimerkiksi HDL:n kyky vastaanottaa kolesterolia soluilta, eli hyvän kolesterolin niin kuin hyvyyden aste, kuinka hyviä ne partikkelit on ottamaan vastaan kolesterolia. Ja sitten LDL:n eli pahan kolesterolin partikkelien niiden aggregaatiotaipumus. Tämmöisiä uusia toiminnallisia analyysejä on kehitetty ja mitkään näistä eivät ole esimerkiksi vielä suomalaisessa käypähoitosuosituksessa. Mä lopetan tähän, aika on täynnä. Kiitos ja vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitoksia. Varmasti kysymyksiä. Kysymykseni on liittyy siihen, että missä määrin väestölle laajasti annostettu statiinien lääkkeiden määrä on aikuttanut siihen, että suomalaisten miesten kolesterolin taso putosi vain nopeasti samalla kuin sepelvaltimon tautien tuottanut aivoissa putosi. Joo, on hyvin vaikea niin kuin, jotenkin numeerisesti arvioida, kuinka suuri se statiinien vaikutus on, mutta esimerkiksi olen nähnyt luvun, että vuonna 2018 statiineja käytti yli 700 000 suomalaista. Niiden käyttö yleistyi 2010-luvulla ja mä uskon, että 2000-luvulla siis jo. Ja mä uskon, että sillä on signifikantti vaikutus, mutta hyvin vaikea sanoa, että mikä se on se osuus tästä kolesterolin pudotuksesta. Kiitos. Sitten Kari Raimo. Kun tuossa on hyvät keinot, millä lailla voidaan ennustaa sydän- ja verisuonitautiriskiä, niin mihinkä väestöryhmään tämä ennustaminen pitäisi kohdistaa? Pitäisikö olla koko väestön jonkun osan kattava seulonta, vai millä lailla näitä voitaisiin käytännössä soveltaa? Mitä tällä hetkellä tehdään on, että mitataan näitä perusrasva-arvoja, totaalikolesteroli, LDL, HDL, triglyceridit ja tämän hetkellä semmoinen niin kuin laajamittainen väestön niin kuin, analytiikka perustuu siihen. Joissain maissa esimerkiksi ApoB100 ja ApoA1 mittaukset on siellä melko laajassa käytössä. Esimerkiksi ei tarvitse mennä sen kauemmaksi kuin Ruotsiin, niin niitä määritetään aika paljon jo. Non-HDL-kolesteroli on tietenkin laskettavissa suoraan niistä tämänhetkisistäkin analyysituloksista. Samoin
triglyceridirikkaiden lipoproteiinien jäännösten kolesteroli on laskettavissa tietyllä kaavalla tämänhetkisestä datasta. Et niin kuin eräät näistä non-HDL-kolesteroli ja TG-rikkaiden jäännösten kolesteroli on parempia riskiennustajia kuin LDL. Ne voitaisiin helposti ottaa niin kuin suoraan käyttöön, mutta ne eivät näy siellä käypähoitosuosituksissa. Käypähoitosuositus muuttuu äärimmäisen hitaasti. Sitten nämä muut, esimerkiksi tuossa kakkoskohdan esseet on tosi ne on hyvin mutkikkaita ja ne ei niin kuin taivu helposti väestötasolle, vaan sit niitä voitaisiin käyttää erittäin korkean riskin henkilöissä. Kiitos. Tämä on Linna. Joo, mä kysyisin, kiitos ensin hyvästä, erittäin selkeästä niin kuin esityksestä. Tuosta kun mainitsit tuosta tulehduksesta, niin onko siinä jotain, miten sä näet, onko siitä tulossa jotain, kun makrofaagien tulehdus kuitenkin intimassa on tällainen niin kuin ratkaiseva tekijä, niin näet sä, että ton perustaa, kan det finnas där något, för forskning och för terapi? Joo, tulehduksen hiilitsemiseen tähtäviä tai sitä analysoivia kliinisiä tutkimuksia on tehty todella paljon viimeisen 10 vuoden aikana. Interleukiini 1B ja interleukiini 6 vasta-aineterapioilla on vaikutusta sydän- ja verisuonitapahtumiin, mutta ne on äärimmäisen kalliita ja hankalia hoitoja, nämä vasta-ainepohjaiset hoidot. Itse mä näkisin, että esimerkiksi tämmöisiä niin kuin suun kautta nautittavia pienimolekyylisiä lääkeaineita, joilla voisi olla merkitystä, on esimerkiksi kolkkisiini, jolla pieninä annoksina on ollut aika erittäin lupaavia vaikutuksia sydän- ja verisuonitapahtumiin, mutta toistaiseksi ne on vielä pieniä tutkimuksia, mutta sieltä voi olla tulossa niin kuin tulehdukseen tähtäävä hoito. Karl Kampi. Hyvin tärkeintä olisi, jos saisi tämä HDL ylös ja LDL alas. Niin se on geneettisesti varmaan pitkälle määräytynyt, mutta onko siinä mitään konsteja, millä tämä onnistuisi? Koska nyt voi olla henkilöllä aika korkeakin kolesteroli, mutta jos HDL on hurjan hyvä, niin ei ole mitään suurempaa kai ongelmaa. Joo, HDL:n kohotusta siihen tähtääviä lääkekehittelyjä on tehty paljon. Varmaan ehkä ne torsetrapid ja muut trapid lääkkeet, jotka inhiboi kolesteroliesteri siitä ja proteiinia kohottaen tavallaan keinotekoisesti HDL-kolesterolia. Niitä lääkkeitä on ollut kliinisissä testeissä useitakin. HDL-kolesterolin kohotus ei ole sinänsä. Se ei ole sinänsä niin kuin pienentänyt riskiä näissä kliinisissä tutkimuksissa. Nyt siellä on, mä nyt en muista mikä sen tämänhetkisen uusimman Trapid-lääkkeen nimi on, mutta silloin myönteinen vaikutus sydänverisuonen tapahtumiin, mutta sen pääasiallinen funktio näyttää olevan, että se pudottaa LDL:ää. Et siinäkin lääkkeessä se nähtävästi se HDL-kohotus ei ole se tärkein mekanismi, vaan se LDL-pudotus. Kiitos. Otetaan vielä 2 kysymystä. Ensikseen Leif Andersson ja sitten Jukka Möhrä. Joo, kiitos erinomaisesta esityksestä. Me voisin kommentoida pikkasen tästä tulehduksesta, josta kysyttiin täällä. Nimittäin kroonisesti kohonnut siellä on vakavampi riski kuin kohtuullisesti kohonnut kolesterol. Eli kyllä, joo. Ja tässä on mielenkiintoinen tämmöinen kokeellinen työ, missä voidaan tehdä trans- tai muuttogeenisiä hiirejä, joilla on familiaarinen hyperkolesterolemia. Jos se tulee ihmiselle, ne kuollaan yleensä teini-ikäisenä sydäninfarktiin. Tämmöisiä hiirejä voi tehdä ja niille tulee myöskin sydäninfarktia kaikkiin. Mutta jos se ristää toisen hiiren, jossa on nokattu tämä scavenger-reseptori makrofaageista, että ei synny tulehdusta, niin niillä makrofaageja, jotka ei reagoi tähän korkeaan kolesteroliin, ne ovat iloisia, niin iloisia kuin hiiret voi olla, eivätkä kuole tähän sydäntautiin silloin, kun ei provosoi tulehdusta. Ja sitten voisi lisätä vielä, että statiinit ovat voimakkaasti anti-inflammatorisia, että siinä voi olla toinen mekanismi. Ehkä lopuksi vielä, että kuolleisuus sydän- ja verisuonen tauteihin
ei oikeastaan ole vähentynyt, mutta se on siirtynyt 30 vuotta ylös ikään. Suurin osa meistä tulee kyllä siirtyä tuonnemmaksi niin. Sydän- ja verisuoli kuoleman takia. Ja tuohon mä voisin vielä lisätä sen, että todellakin, että esimerkiksi IL-1-beta-vastainen estäjällä tehty kantostutkimus, niin sehän IL-1-beta on hyvin yleinen tulehdusvälittäjäaine, jonka inaktivointi ei ole aivan yksinkertaista biologisesti, sillä voi olla monia seurauksia, ja niinpä siinä koko tutkimuksessa kuolleisuus nousi, koska infektiokuolleisuus nousi. Mutta kun sieltä otettiin alaotos henkilöitä, joilla oli kohonnut herkkä CRP, niin siinä alaotoksessa syde- ja verisuonikuolleisuus laski hyvin signifikantisti. Mutta koko otoksessa kuolleisuus nousi. Ja minäkin kiitän mielenkiintoisesta esityksestäsi ja kysyn sinulta niin kuin rasvatutkijana, että nythän on viime aikoina jälleen ollut alan kirjallisuudessa tämä polypilleri. Eli sillä tarkoitetaan sitä, että meille kaikille annettaisiin yhden pillerin muodossa lääkettä, jossa on kolesterolia alentavaa lääkettä, eli statiinia, tulehdusta alentavaa lääkettä, vaikkapa aspiriinia, verenpainetta alentavaa lääkettä ja niin päin pois. Tämä olisi kaikki niin kuin yhdessä pillerissä. Miten tuota rasvatutkijana niin kuin visioit tätä? Minun mielestä se on kiehtova ajatus. Mä uskon, että semmoinen polypilleri syötettynä koko populaatiolle, sillä varmaan olisi positiivista vaikutusta. Mä kannatan polypilleriä kyllä. Joo, kiitetään vielä kertaa.